mikä on tämän uusien puolueiden haaste? No uusia puolueita ei tunneta. Ihmiset ei tiedä, että mikä on Vapauden liitto, koskaan kuullutkaan siitä. Valtamedia ei anna meille mitään näkyvyyttä, muuta kuin varmaan sitten alkaa joku mustamaalaus tuota juuri ennen vaaleja. Mutta jos ihmiset katsoo Yleisradioa, MTVtä, valtamediaa ylipäänsä, lukee Helsingin Sanomia, niin ei siellä puhuta meistä mitään. Me ei saada näkyvyyttä. Ja sitten toinen on se, että tämä niin kuin nykyinen systeemi esimerkiksi puoluetuissa, niin mehän ei saada mitään julkista rahaa mistään. Olemassa olevat puolueet saa 178 000 € per kansanedustaja per vuosi, plus sitten avustajan palkkiot, eli yli 200 000 € vuosi per kansanedustaja, ja isot puolueet siis miljoonia. Ja heillä on valtavat resurssit ja rahat käytettävissä siihen, että he voi hoitaa sitä puoluemarkkinointia esimerkiksi eduskuntavaaleihin. Me joudutaan tämä tekemään nyt niin kuin omilla rahoilla käytännössä. Ja tätä yritetään tietysti niin paljon tehdä kuin mahdollista. Ja tämä on näkyvyysongelma, sitten on raha- ja resurssikysymys. Ja kyllähän tässä tämmöinen niin kuin vanhojen puolueen hegemonia on niin kuin vähän joka puolella mediassa, oikeuslaitoksessa. Ja sitten meihin kohdistuu kaikenlaisia sortotoimenpiteitä. Saatetaan yrittää kanseloida paikkoja, missä me ollaan. Meille hyökätään palvelimille. Kyllä. Kaikenlaista tällaista siis tapahtuu, koko ajan ihmiset ei tiedä näistä yleensä mitään. Kyllä. Ja kyse on siitä, että äänestäjällä olisi todellinen vaihtoehto, kun kuten ollaan huomattu, niin tällä hetkellä eduskunnassa olevat puolueet kaikki käytännössä edustavat tätä globalismi-aatetta tällä hetkellä, ja meillä ei ole niitä paikallisia suomalaisten kansalaisten asiaa ajavia puolueita siellä esillä, ja nyt niitä olisi, mutta ei saa näkyvyyttä. Me tarjotaan vaihtoehto, olemme lokalisteja. Meidän tarvii jakaa näitä ehdokkaiden omia videoita ja niiden kirjoituksia ja myös tapahtumia. Kyllä, juuri näin.